No niin, Eero-Matti Jauvinen. Edessä on sitten HJK-ottelu, hallittava Suomen mestari ja sarjakärki tällä hetkellä, niin millä fiiliksillä? No hyvillä fiiliksillä, että vähän on viime pelistä taukoa ja totta kai klubi aina siisti kohdata, että kuitenkin Suomen paras jengi voi sanoa materiaalilta ja muutenkin niin iso haaste, mutta aina myös hyviä, niin kuin, hyviä isoja matseja. Jees. No, sä oot aikaisemmin pelannut HIFK:ssa, nyt Hakassa, ja klubi on molemmille äärimmäisen rakas vihollinen, niin mitäs sulla itselle, onks tää, millainen suhde sulla on klubiin tällä hetkellä? No vähän samanlainen, et rakas vihollinen, et, mutta ei nyt ehkä itselle ole tullut mitään semmoista ihan älytöntä vihasuhdettakaan, että niinku vastusta ja muiden joukossa kuitenkin. Joo. No viime kaudelta löytyy varmaan yksi uran makeimpia muistoja, Starin derby. Ihan ottelun loppuhetkillä puskit 4-3 voittomaalin, niin minkälaista latausta se sitten tähän otteluun antaa tai herättääkö tunteita? No kyllähän se aina herättää, että tulee se mieleen siitä, niin kun pelaa klubiin vastaan ja totta kai ei nyt ehkä silleen muuta fiilistä silleen, että olisi hienoa aina tehdä toinenkin maali tai lisämaali ja niin kuin klubiverkko. Joo. Tänään varmaan maistuisi makeelta. Joo, ehdottomasti. Joo. No, Haka lähtee tänään vähän vähemmän käytetyllä taktiikalla. Aika paljon olette pelannut kolmen topparin linjalla, mutta tänään sitten olette neljän alakerralla, sinä ja Niklas Friberg toppareina ja Henri Malundama ja Seth Saarinen laitapakkeina. Niin miten uskot, että se luonnistuu sitten vaihto tähän näin? Kyllä se hyvin, että pitäs ainakin luonnistua, että niinku on sitä niinku kuitenkin treenattu ja pidetty tavallaan mielessä tässä niinku treeneissä aina välillä, vaikka niinku ollaan kuitenkin enimmäkseen niinku pelattu sillä kolmen topparin systeemillä, mutta ei se niinku pitäs outo systeemi kuitenkaan kenellekään olla. Kyllä, kyllä. No mitäs muuta? Se oli puolustuspelistä, mutta muuten, että pisteitä tänään jäisi Valkeakoskelle, niin mitkä pitää hoitaa erityisen huolellisesti? No varmasti etenkin klubiin vastaan, niin ihan kaikki pitää hoitaa tosi hyvin ja huolella. Että se on kuitenkin todella vaarallinen jengi ja tietysti sitten hyökkäyssuuntaan, niin että saadaan paikkoja, niin pitää pistää pallo maaliin. Että tänään jos ei nyt milloinkaan, mutta tänään ehkä vielä vähemmin, niin ei olisi varaa tuhlailla. Joo. Hei, kiitoksia. Ei muuta kuin tsemppiä matsiin. Kiitos.